Kaikki Samsungit ja LG:t avaa sovelluksen tärkein, jolla pääsee Tinderiin. Liikaa, kai mietin aivan liikaa mun tekstiä ja kuvaa, jotka laitan mun profiiliin. Kumpaa painat silloin? Nyt mätsäystä ootan milloin sä piirryt näyttöön kasvoin ehostetuin. En koskaan saata tietää, milloin todellisen mätsiin vietää matka Tinder-miehen tunnetun. Huoveissa vainko oot mun? Saattaa, tää unta olla saattaa, et tuurimätsin tuo taas ja avaus onnistuu. Yes! Baariin, kai mennä johonkin baariin, tai keilamaan ja mäkkiin, jos treffit toteutuu. Kumpaa painat silloin? Nyt mätsäystä ootan milloin sä piirryt näyttöön kuvin käsitellyihin. En koskaan saata tietää, milloin todellisen mätsiin vietää matka Tinder-miehen tunnetun. Huoveissa vainko oot mun? Kumpaa painat silloin? Nyt mätsäystä ootan milloin sä piirryt näyttöön muodoilu mohavin. En koskaan saata tietää, milloin todellisen mätsiin vietää matka Tinder-miehen tunnetun. Kumpaa painat silloin? Nyt mätsäystä ootan milloin sä piirryt näyttöön huulin mut ristetuin. En koskaan saata tietää, milloin todellisen mätsiin vietää matka Tinder-miehen tunnetuin. Huoveissa vainko oot mun?